Tervehdys YouTube, mä oon tällaisessa paikassa vähän teen sellaista videota. Teen sellaista videota kuin Pokemon Go. Mä en voi sanoa mitä Pokemon, mutta tässä näette nämä Pokemon. Oh, miehellä. Oikeastaan se kyllä Pokemon. Ihmettä se häipy. No tuleeko se takaisin jos uudelleen? Tällaiset Pokemonit on vähän. Mä oon mennä tänne jonnekin paikkaan, muuten ei hajuakaan, mutta nyt menee. Sinne paikkaan minne menen. Tässä vaan näette ne Pokemonit, jotka tulee tässä vieressä. Ja kun näette tässä jossain vieressä. Eikö se äskeinen Pokemon, mikä mä tahdon, mut ei ollut tila. Anteeksi. Aika hauska tunnelma kyllä täällä on. Tää video kestää sen takia vähän tuollain lyhyesti, koska no sen takia, koska ei mulla paljon tilaa tekemisen paljon pitää. Ei vastaa nyt. Täällä rulle. Okei. Tosissaan se kahden minuuttia taisteluun mennä. Mikä täällä takapihalla? Joo, täällä takapihalla. Niin. Joo. Pistään hajuakaan. Siellä ei oo hajuakaan mitään, mut Pokemonista tai rulle.